Kiitoksia Jaana. Erittäin hauska olla puhumassa täällä vanhan opinahjon parhaalla pääkallopaikalla. Meillä on puoli tuntia Samin kanssa aikaa ja jutun juoni on niin, että mä puhun ensin vähän tämmöistä yleisestä ja vähän kansainvälistä kehyksestä ja Sami kertoo sitten suomalaista yhdistystoiminnasta, mitä Lumme ry:ssä on käytännössä tehty ja ehkä vähän sen yli. Tämän mun esityksen tausta tai se tausta, minkä takia mua varmaan tänne pyydettiin puhumaan, on parissa tuommoisessa tutkimusjulkaisussa, jonka olen tehnyt jo aikaa sitten, eli vähän vanhoilla mennään, mutta nämä pointsit, mitä mulla tässä on, on edelleen mielestäni päteviä. Tuossa 10 vuotta sitten oli Pohjoismaisella päihdetutkimuskeskuksella projekti, jonka tuloksena tuli raportti, jossa on artikkeleita eri pohjoismaista, jos tarkastellaan nimenomaan sitä, että mikä on käyttäjien, potilaiden tai asiakkaiden rooli huumausainepolitiikassa ja hoitopolitiikassa erityisesti. Sitten me kahden tanskalaisen kollegan kanssa, Vibeke Asmussenin ja Jön Ankerin kanssa, tehtiin vähän tarkempaa haastattelua ja selvittelyä 4 pohjoismaassa ja erityisesti silloin isommin toimivissa Ruotsissa ja Tanskassa olevissa käyttäjäyhdistyksissä. Nämä kaikki löytyy verkosta, jos haluatte lukea tarkemmin. Kun tarkastellaan huumeiden käyttäjien omaa järjestötoimintaa, niin siinähän lähtökohtana tyypillisesti on se niin kuin oma toimijuus, se niin kuin tausta, että huumeiden käyttäjiin tyypillisesti on suhtauduttu ja edelleen suhtaudutaan politiikassa ja vaikkapa palveluiden kehittämisessä enemmän tämmöisinä passiivisina kohteina kuin aktiivisina kyvykkäinä kumppaneina ja toimijoina, jotka olisivat mukana asioiden tekemisessä. Voidaan pohtia, että minkä takia tällainen ajattelutapa saattaa jyllätä. Ehkäpä kyse on siitä, että ajatellaan, että tästä riippuvuussairauden luonteesta johtuen tämä ihminen, huumeiden käyttäjät, ei ole kyvykkäitä osallistumaan tähän päätöksentekoon ja suunnitteluun, jos heitä vaivaa tällainen yhden määritelmän mukaan tahdon sairaus. Tai sitten, jos mennään moralismin puolelle tai moraalisemmalle puolelle, niin voidaan ajatella, että hänellä ei suorastaan ole oikeutta osallistua tähän toimenpiteiden suunnitteluun, koska hän toimii väärin valinnoillaan. Sitten kuitenkin huomataan, että monissa muissa sairauksissa, potilasjärjestöillä tai asiakasjärjestöillä ja muilla tämän tyyppisillä intressiryhmillä on kuitenkin hyvinkin vahva asema. Erityisesti Suomessa, Pohjoismaissa potilasjärjestöillä on perinteisesti ollut keskeinen rooli. Puhutaan vaikka erilaisista syövistä tai sisäelinsairauksista, diabeteksista, keliakiasta, tällaisista kroonisista vaivoista. Ja koska tiedetään, että myös huumeriippuvuus on luokiteltu sairaudeksi, niin miksipä näin ei voisi olla sitten myös huumepolitiikassa ja hoitopolitiikassa. No, mitä nämä meidän tarkoittamat käyttäjäjärjestöt ovat tai olivat tuossa, kun näitä selvityksiä tehtiin? Käytettiin tämmöistä hauskaa englanninkielistä lyhennettä näistä järjestöistä kuin DUOT, Drug User Organizations. Tarkoitettiin niillä sellaisia käyttäjien itseorganisoimia yhdistyksiä, jotka edustaa nimenomaan aktiivisia huumeiden käyttäjiä, ajavat näiden ihmisten oikeuksia ja etuja. Ei niinkään esimerkiksi kannabisyhdistyksiä tai tällaisia niin kuin ex-käyttäjien järjestöjä, joita myös on. Ja ensimmäiset käyttäjäjärjestöt näin historiallisesti tässä mielessä on 70-luvulta Hollannista, jossa syntyi tämmöisiä junkie-bondeja, sikäläisiä käyttäjäjärjestöjä. Junkie-bondit myös, mutta erityisesti sitten 80-luvulla, kun näitä järjestöjä syntyi enemmän Euroopassa, ne liittyy haittojen vähentämisen palveluiden kehittymiseen, erityisesti neuleen vaihtoon, siihen partisaanityyppiseen toimintaan, joka silloin käynnistyi ja jossa myöskin otettiin käyttäjät mukaan siihen toimintaan vertaisina ja kehittämään
palveluja ja myöskin tällainen perusoikeus- ja ihmisoikeusnäkökulmasta ajamaan näiden ihmisten etuja. Vähän varovasti sanon, että nykyään näitä käyttäjäyhdistyksiä on yli 40 maassa, koska tämä on tosiaan tämä luku tuolta ehkä 5 vuoden takaa. Aika varmasti voi sanoa, että niitä on enemmän nykyään, mutta vähintään tämän verran. Nykyään käyttäjäjärjestöt on aika hyvin kansainvälisesti organisoitunut. Niiden kansainvälinen kattojärjestö on IMPUD, ja tämän IMPUDin alla on sitten eri maanosittain muita pudeja, myös ENPUD Euroopassa. Ja Pohjoismaissa ensimmäinen aktiivihuumeiden käyttäjien järjestö on Tanskasta. Siellä se on perustettu 90-luvulla. Ja tässä näitä käyttäjäjärjestönimiä eri maista. Suurin ja kaunein ja ensimmäinen on tämä tanskalainen järjestö, joka tässä on englanniksi Danish Drug User Union. Aika lailla sen mallin pohjalle Ruotsissa syntyi myöhemmin ruotsalainen Brukerföreningen Berne Stålenkrantz-nimisen henkilön vetämänä. Ja Suomessa Suomen Lumme ry, vaikka toiminta on ollut suht pienimuotoista, niin se on toiminut pitkään ja sitkeästi, 2005 vai 2006 perustettu. Ja tuohon aikaan, kun me tehtiin näitä selvityksiä, niin Norjassa oli vielä toiminta vähän käynnistymisvaiheessa, mutta nyttemmin siellä on aktiivisempaa toimintaa myöskin. Siitä ehkä Sami osaa kertoa enemmän kuin minä. Tässä on jotain kuvia näiden järjestöjen kotisivuilta. Nämäkin on muutaman vuoden takaa jo. Tässä on tanskalaisilta, ruotsalaisilta. Tässä Ruotsin Brukerföreningen sivuillahan toistuu tämä koko käyttäjäaktivismin kansainvälinen slogan, nothing about us without us, ei mitään meistä ilman meitä, eli tämä osallisuuden vaatimus. Siinä on Norjasta Prolaar-järjestön sivulta, ja tässä on sitten, ikävä kyllä englanniksi näköjään tuo teksti jäänyt, Suomen Lumme ry:stä. Siinä on Hesarista vanha poiminta, ihan sen perustamisen jälkeen toimittaja kiinnostui tästä toiminnasta. Siellä Lumme ry:n aktiivit siivoo puistoa, ruiskuja haravoivat sieltä jostain päin Helsinkiä. Ja tässä kerrotaan, tällainen järjestö on perustettu ja mitä he haluavat. Sami tosiaan kertoo tästä enempää, niin en rupea mestaroimaan sillä alueella. Mutta näin yleisesti tyypilliset, kun katsotaan pohjoismaisia tai yleisemmin kansainvälisiä aktiivikäyttäjien järjestöjä, mitä nämä yhdistykset haluaa, mitä ne tekee. No, aika tyypillisesti, jos ei aina, pyritään edistämään haittojen vähentämisen keinoja ja palveluita laajasti ymmärrettynä. Ja niin kuin mä jo sanoin, aika moni näistä on syntynyt Lumme ry:tä myöten käsittääkseni jonkun haittojen vähentämisen palvelun yhteydessä. Lumme Helsingin Vinkin kupeessa, joskaan ei pelkästään siihen rajoittuen. Ja tyypillisesti käyttäjäyhdistykset tietysti ajaa jäseniensä, eli käyttäjien oikeuksia yhteiskunnassa eri tavoin, yrittävät helpottaa hoitoon pääsyä, vaikuttaa hoidon käytäntöihin, jotta ne olisi inhimillisiä ja kohtuullisia. Aika monet käyttäjäjärjestöt, joskaan eivät kaikki, ajavat huumeiden käytön ja hallussapidon dekriminalisointia tai depenalisointia, sitä ettei siitä tule rikosoikeudellisia seuraamuksia. Ja tietysti tarjoavat jäsenilleen käyttäjille tapaamisfoorumin tai foorumeita, jotkut ihan fyysisiä tiloja ja toimintaa niissä. Esimerkiksi siellä Tanskassa heillä on komeat tilat, missä on kaiken maailman työpajaa ja kahvilaa ja muut. Tanskan tämän käyttäjäjärjestön näin hyvä asema käsittääkseni perustuu suurelta osin siihen, että Tanskan sosiaalilainsäädännössä on tullut aikanaan sellainen pykälä, joka edellyttää käyttäjien kuulemista palveluita suunniteltaessa. Ja näin ollen
on ollut järjestelmän kannalta pakollista saada jonkinlainen keskustelukumppani myöskin huumeiden käyttäjien puolelta, ja näin Tanskassa on tuettu ihan rahallisesti käyttäjäjärjestön toimintaa, jotta olisi tämä konsultoitava taho. Edelleen yleisesti ottaen huumeiden käyttäjäjärjestöillä on ikään kuin kaksoistehtävä. Toinen on tämä niin kuin poliittinen ulospäin vaikuttamisen tehtävä, kontrollin kohtuullistaminen, palveluiden kehittäminen, stigman vähentäminen ja niin poispäin. Mutta sitten on tämä sosiaalinen tehtävä, joka on enemmän niin kuin omaan yhteisöön päin suuntautuva. Erilaiset tuen ja avun muodot, ryhmätoiminta, omat tilat ja foorumit. Ja sitten semmoinen ihan niin kuin, ikään kuin identiteettityö, että sen yhteisyyden ja yhteisön eteen työskenteleminen. Ja kyllä mun nähdäkseni, kun näitä yhdistyksiä on seurannut ja haastellut ja katsonut, mitä siellä tapahtuu, niin toiminta jo sinänsä osoittaa, että käyttäjillä on sekä halua että kykyä irtautua tästä passiivisesta roolista toimenpiteiden kohteena olemisesta. Eli tämä slogan, nothing about them without them, voisi kääntyä myöskin niin kuin järjestelmän puheeksi, ei pelkästään me, vaan he puheeksi. No, lopuksi ehkä vielä sitten tämmöinen mahdollisuudet ja uhat -analyysi, mikä on niin kuin tavallista tehdä asiasta jos toisestakin. Käyttäjäjärjestöjen kannalta mahdollisuuksia selvästi on niin kuin yleisellä tasolla se, että tällainen kansanterveyslähtöinen haittojen vähentämisen politiikka tulee huumepolitiikassa vallitsevaksi tai pääuomaksi yhdeksi merkittäväksi näkökulmaksi sen sijaan, ettei se ole sitä repressiivistä kieltolakipolitiikkaa, jossa aktiivikäyttäjiä tyypillisesti ei oteta kumppaneiksi, hyväksytään korkeintaan ex-käyttäjien järjestöjä tai ihmisiä mukaan toimintaan. Ja niin kuin täälläkin on jo puhuttu kokemusasiantuntijuudesta tai vertaistuesta, niin kyllä käyttäjäjärjestöjen kannalta on selvä mahdollisuus myöskin se, että heidät otetaan mukaan asiantuntijoiksi ja kehittäjiksi, työntekijöiksi, hoitoja ja muuhun palvelujärjestelmään, ja siitä saa joskus jopa rahaa. Mutta sitten uhkapuolella näkyy aika selvästi, ei nyt joka maassa, joka yhdistyksessä, mutta useissa, se, että se on haavoittuvuus. Tässä järjestötoiminnassa liittyy siihen, että se on aika pieni ydinporukka tyypillisesti, joka sitä pyörittää, joskus 1-2 ihmistä, ja sitten kun nämä väsyy tai muuten asettuu syrjään, niin sitten saattaa olla, että yhdistys menee siinä mukana sitten aika pienimuotoiseksi tai häviää kokonaan. Usein nämä huumeiden käyttäjien järjestöt on myöskin kaupunkikohtaisia, ne ei ole kansallisia, vaikka nimen tasolla saattaa näin ollakin, mutta se voi olla hyvin paikallista se toiminta. Ja eräänlaisena uhkana voidaan pitää myöskin tämmöistä kekkoslaista kuoliaaksi syleily uhkaa, jolla tarkoitan siis sitä, että on tietysti hyvä, että käyttäjät menevät mukaan sen hoitojärjestelmän kehittämiseen ja miettimään, että mikä on hyvä tapa toimia, mutta siinä sitten on se uhka, että saattaa tulla niin kuin pelkästään se rooli olla ikään kuin järjestelmän palveluksessa pelkästään, ja se semmoinen autonominen puoli toimintaa kuihtuu pois. Ja vielä neljäntenä mahdollisuuksien näkökulmasta se, mikä selvästi käyttäjäjärjestöille on ollut ainakin tähän asti hyvin tärkeää, on tämä kansainvälinen verkostoituminen ja tuki. Sitä kautta saa sitä selkänojaa ja myöskin esimerkkejä toiminnan tueksi, että miten voi toimia erilaisissa asioissa ja yhteyksissä. Mutta nyt mä siirtäisin puheenvuoron Samille ja kelaan takaisin tuohon Lumme-kuvioon Samin puheen taustaksi.
Kiitos. Joo, hyvää päivää kaikille seminaariporukalle. Kuten tässä jo ilmi on tullut, niin mun nimi on Henttonen Sami ja edustan tällä kertaa Suomen Lummetta täällä. Mä olen tuuraamassa. Edellinen henkilö, joka täällä piti olla, niin on syystä sairaalassa tällä hetkellä. Toipukoon hän siellä rauhassa. Joo. Käyttäjäyhdistys olisi tarkoituksena avata teille. Ja miksi tällainen on aika tärkeä? No, miksi ei? Kaikista muistahan sairausporukoista, kuten esimerkiksi diabeetikot tai sitten vaikka tällaiset elinvaihdokit, niin heillä kaikilla on oma tällainen yhdistyksensä, joka ajaa heidän asiaa, tuo asioita julkisuuteen, nostaa niin kuin näitä epäkohtia esille. Ja sehän on se meidänkin suuri pointti. Ja toinen, mikä on hirmu tärkeää, niin näyttää siis stigmasta huolimatta, mikä meillä on. Yleensä käyttäjiä ei niin kuin oleteta, että heistä on mihinkään muuhun kuin oman nahkansa puhkomiseen. Niin tällainen yhdistystoimintahan on ihan omiaan osoittamaan sen oletuksen täysin vääräksi, että käyttäjistä ei ole sitoutumaan yhdistystoimintaan tai mihinkään muuhunkaan tällaiseen yhteiskunnalliseen toimintaan. Valitettavasti minulla ei ollut minkäänlaista diakuvaesitelmää teille, mutta eiköhän tämä 15 minuuttia tästä mene muutenkin. Tässä kuvassa meillä on olen ensimmäisen käyttäjäyhdistyksen perustajajäsen Matti Hauta-aho. Hän on taivaassa tällä hetkellä, kuten Suomen Lumpeen perustajajäsenistä kaikki muut paitsi yksi. Hän ei valitettavasti ole täällä tänään paikalla. Hän on tekemässä töitä vanhusten puolesta tai vanhusten kanssa. Lumme perustettiin 2006, kuten tuossa tekstissä lukee. Se toimi kolmisen vuotta aika aktiivisesti tehden nimenomaan tällaista ympäristötyötä ja kaiken maailman pientä informaatiota. Mutta siinä oli sellaisia pieniä käynnistymisvaikeuksia, koska he eivät esimerkiksi saaneet pankkitiliä. Pankit katsoi niin kuin alta kulman, käyttäjäyhdistys, siis tarkoitatteko te huumeiden käyttöä, niin eihän pankki voi lähteä semmoiseen toimintaan mukaan, koska mehän vähintäänkin pesemme rahaa ja kaikkea muuta tällaista. No, tätä taisteltiin monta vuotta, itse asiassa kaksi vuotta kumminkin. Ja sama ongelma säilyi aina 2010-luvulle asti, jolloin Nordea ensimmäisenä uskaltautui aukaisemaan meille tilin siis kolmen vuoden taistelun jälkeen. Hämmästyttävää. Mutta yksi asia ei vielä riitä, että se, että on tili. Mitä sillä tekee, jos se tili on tyhjänä? Kuka rahoittaa käyttäjäyhdistyksen toimintaa? Se oli seuraava ongelma. Kaupungeilla on hienoja tällaisia systeemejä, jotka on hienoja. Mutta okei, menepä sinne sitten käyttäjänä pyytämään rahaa, avustusta. Se ei nyt ollutkaan ihan niin yksinkertainen asia. No, kaikesta huolimatta, kun sitä oikein väännettiin ja pyydettiin isoja nimiä alle kaiken maailman papereihin ja puoltolausuntoihin, niin vihdoinkin 2012 saimme
5000 euroa Helsingin kaupungilta siihen tarkoitukseen, että saamme tietokoneet, puhelimet ja mahdollisuuden esimerkiksi ruveta matkustaa tällaisiin seminaareihin. Se oli mahtava erävoitto. Mutta sitten tuli eteen tämä, kun me tehdään tällaista hienoa työtä, kuten esimerkiksi siivoamme puistoja, eikä pelkästään ruiskuista ja neuloista, vaan yleensä kaikesta muustakin sonnasta, mitä sinne kerääntyypi. Niin meille vaadittiin vakuutuksia. Haloo. Kuka myöntää vakuutuksen käyttäjälle? Ja taas taisteltiin. Ja sitä taistelua emme ole vieläkään onnistuneet voittamaan. Mutta sellainen hieno yksityiskohta tähän tuli, että Helsingin kaupungin tämä puistokummitoiminta niin otti meidät silleen siipien suojaa, että me saatiin niin kuin silloin aina, kun me puistoissa siivotaan ja ollaan niin kuin, on vaara niin kuin saada esimerkiksi pistoshaavoja tai jotain muuta tämmöistä, niin silloin me saatiin niin kuin, tai siihen me saatiin oma vakuutus. Kiitos puistokummeille siitä. Mutta nämä tällaiset pienet ongelmat, niin eihän se ole mitään muuta tehnyt, kun olen osoittanut oikeastaan sen, että kun tarpeeksi kauan jaksaa vaan vääntää kättä tässä byrokratian viidakossa, niin kyllä se joskus se avain kääntyy ja ovi aukeaa. Se on ihan mahtava tunnelma, kun onnistuu tekemään jonkin sortin erämoiton, kuten esimerkiksi sen, että saatiin Helsinkiin neuloja ruiskujen keräysastiat. Ensimmäinen projekti, se oli 2013, tai itse asiassa tämä tarina lähtee 2012, kun oltiin Tanskan käyttäjäyhdistyksessä kyläilemässä. Niin heillä on tällainen systeemi, että he käy kiertämässä keräysastioita läpi ja tyhjentää ne sovitusti ja niin poispäin. No, me saatiin myös tämä hieno idea Tanskasta mukaan Helsinkiin ja ruvettiin kiertelemään ovelta ovelle poliisit, puistotyöntekijät, sosiaali ja kaikki muukin tällainen, mikä tähän asiaan liittyy. Niin vietiin sitten lausunto Staralle ja 2 vuotta tästä, niin jippii, ensimmäiset astiat oli Helsingissä. Taas yksi hieno erävoitto. Näitä on aika paljon, mutta valitettavasti tämä käyttäjäyhdistys on aika kuluttavaa, etenkin kun tämä tuki tälle toiminnalle on hyvin minimaalista. Valitettavaa kylläkin olemme osoittaneet, että toiminta on välttämätöntä. Teemme yhteistyötä pitkin Eurooppaa tai itse asiassa koko maailman kanssa, niin se tuntuu jotenkin surulliselta, että on olemassa vielä sellaisia paikkoja maassa tai maapallolla, että tällaisia välttämättömiä toimintoja ei arvosteta siinä määrin, miten se pitäisi. Toivon, että te kaikki ymmärrätte tämän asian tärkeyden, nimittäin me olemme myös hyödyksi teille kaikille. Me toivomme yhteistyötä. Me emme ole riitelemässä kenenkään kanssa. Me haluamme tuoda julki sen ihmisarvon ja kaikki muukin tämmöinen, mikä meille kuuluu. Ihan yhtä lailla kuin teillekin. Se ei ole kauhean vaikeaa aukaista se suu, että kaikkea tarvitaan. Myös käyttäjiä. Ilman meitä ei olisi teitä. Eiköhän se vähän näin mene. Ja nyt Suomen lumme on vähän kiusallisessa tilanteessa. Minä itse tein 7 vuotta hurjasti töitä. Semmoinen 10 tuntia
päivässä, viitenä päivänä viikossa ja vähän viikonloppuisinkin. Itse asiassa mä tein viikonloppuisin niin paljon töitä, että mä pystyin aloittaa maanantaina niin kun taas työt puhtaalta pöydältä. Niin siinä rupesi pikkusen käymään silleen, että rupesi tulla joka reiästä sitä yhtä ja samaa, että olette tervetulleet tänne, olette tervetulleet, tulkaa auttamaan, tulkaa kylään, tulkaa kertomaan. No, kyllähän me tullaan. Mutta kuka sen maksaa? Se on ihan varma, että kun ihminen, joka tekee sitä sydämestään toimeentulotuen niin kuin toimeentulotuella, niin ei sillä sellaisella ihmisellä ole paljon varaa lähteä matkustelemaan ja tarjoamaan kahveja tuolla kurvin kulmilla toisille käyttäjille ja kuuntelemaan, että mikä heillä on hätänä, jotta asiaa voidaan viedä eteenpäin. Nämä on tällaisia perustavaa laatua olevia pieniä ongelmia, jotka ovat hoidettavissa. Hoidettavissa sillä tavalla, että siitä pidetään koko aika ääntä, että hei, tukekaa käyttäjäyhdistystä, jotta he pystyvät toimimaan. Siis se on kaiken A ja O. Se on erittäin hienoa, että pystyy tekemään ammattilaisten kanssa yhteistyötä, jotta saadaan hoidot toimimaan sillä tavalla, kun niiden pitäisi. Mä muistan katkolla puhuneeni erään vanhan tällaisen hoitajan kanssa. Hän oli tehnyt likipitäen 35 vuotta töitä katkolla. Hän sanoi, että hänen asiakkaistaan noin 1% tai alle on kuivilla. Se tuntuu aika hurjalta. Miksi näin on? Ehkä siksi, että stigma on niin suuri. Se ei lopu siihen, että ihminen on käynyt vierottautumassa. Se jatkuu siitä, ties kuinka pitkään, kunnes on saavuttanut hyväksytyn aseman yhteiskunnassa. Mä taistelen sen asian puolesta edelleen lähestulkoon päivittäin. Mulla ei ole työpaikkaa eikä oikeastaan mitään muuta kuin tuulenhuhtoma perse. Mutta mulla on pää ja tahto, tila viedä asioita eteenpäin. Ja jotta tämä kaikki toimii, niin me tarvitaan teitä kaikkia. Yhteistyö on ihanaa, sillä saadaan asiat toimimaan. Näin se vaan on. Kiitos. Mä oon kuullut Samia ennenkin ja sä oot aina yhtä, joka kerta vakuuttava ja realisti. Onko Samille ja Tuukalle kysymyksiä? Herättikö ajatuksia? Meillä on iltapäivällä tämän seminaariosuuden jälkeen on yksi tutustumiskäynti on potilasyhdistyksen kautta asiakasyhdistyksen perustamiskokous, että tässä ollaan nyt juuri näiden asioiden äärellä siellä ihan edessä. Ei kuulu. Videoyhteys vaatii tämän mikin. Tässä kerrotte rahoituskuvioista Lumme ry:n osalta olisin kysynyt, oletteko te hakenut rahoitusta, entisen RAY-avustusrahoitusta, ja sitten Tuukalle, että miten näiden muiden vastaavien potilasjärjestöjen rahoituksellinen asema on STEAn kohdalta testattu? Haluatko Sami vastata ensin ja sitten heitetään Tuukalle vastapallo? STEAn rahoitusta ja entisen RAY-rahoitushan on, se on ihan hieno homma, mutta se ei ole napsannut meille vielä valitettavasti. On haettu useampaan kertaan, mutta ei ole onnistunut. Siihen on varmaan näitä stigman
tuomia syitä. Uskoisin, mutta en voi sanoa tuomia. Onko Tuukalla kansainvälisillä puolella, miten on rahoituspuoli siellä? Tiedätkö Sami enemmän Ruotsin kokonaisrahoituskuviosta, mutta Tanskassa tosiaan se kuvio on ollut liittynyt siihen sosiaalilainsäädäntöön ja siihen velvoitteeseen kuulla palveluiden käyttäjiä. Ja sitä myötä sitten on tuettu näitä yhdistyksiä, jotta on jatkuvasti olemassa joku taho, jota voidaan kuulla. Ettei tarvitse vaan kerta haalia jostain kadulta joku käyttäjä kertomaan, mitä mieltä hän on, vaan on joku tämmöinen ihan jatkuva taho. Siihen täytyy puhua todella lähelle. Mutta joo, Tuukka sanoi, että Tanskassa siis se perustuu tähän, että siellä on laissa joo, velvoite. Sitä niin tarkasti tunnen, mutta minulla on käsitys, että se on nimenomaan kunnat, jotka sitä rahaa sitten antavat. Kunta ja valtiot jo Ruotsissa ja Tanskassa. Kyllä mekin Suomessa saadaan, Helsingin kaupungilta ollaan saatu rahoitusta aika mukavastikin välillä. Mutta tosin siellä on sellaisia pointteja, mihin sitä rahaa taas ei saa käyttää, kuten esimerkiksi matkustaminen, kahviloissa käynti asiakkaiden kanssa on kielletty. Kaikki tämmöinen ei saa käyttää puhelinlaskuihin. Emme tehdä sillä rahalla mitään, jos ei sitä saa käyttää. Siis nämä on, oikeasti tämä byrokratia on tehty niin älyttömän hankalaksi, ettei sillä ole mitään virkaa niillä anomuksilla, jos ei me voida käyttää sitä rahaa siihen, mihin me tarvitaan sitä rahaa. Ei me olla tekemässä mitään rikoksia sillä rahalla, vaan auttamassa muita ihmisiä. Onko Tuukalla kokemuksia tai tietoa kansainvälisesti, että mitkä muut asiat tavallaan tukee tällaisten käyttäjäyhdistysten toiminnan vakiinnuttamista kuin tämä taloudellinen tuki? Onko niin kuin yhteiskunnan taholta, millaisia muita keinoja on käytössä ollut? Tiedätkö? En osaa ihan yleispätevästi sanoa. On kuitenkin ollut vuosikaudet, varsinkin Itä-Euroopassa, merkittävässä roolissa toi Soroksen erilaiset säätiöt, jotka on tukenut siellä harm reduction toimintaa ja sitä myötä myöskin erilaista käyttäjäpohjasta toimintaa, joka nyt on kriisissä, koska ne rahoitukset vähenee, ja siellä näitä juuri mietitäänkin eräässä toisessa projektissa, että mitä tilalle. Mutta se on enemmän sitten näitä kehittyviä yhteiskuntia koskeva asia. Länsimaissa on sitten varmaan erilaiset tapaukset eri maissa. Sitten nämä kansainväliset järjestöt kyllä, Inputit ja Embudit ja Harm Reduction International, ne antaa kyllä erilaisia projektitukia ja matkustustukia näihin tapahtumiin, mutta se on vähän tämmöistä kertaluontoista enemmän kai kuin Siis onhan meilläkin RAY rahoittanut tätä CHEP-infoa, jota Haikaraisen Sari on urheasti vetänyt melkein 2 vuotta ja paloi loppuun siinäkin hommassa, mutta kuten sanottu juuri, että ne ovat tiettyihin pieniin projekteihin, tai ei niin pieniinkään projekteihin, aika isohan se on, mutta siihen itse yhdistyksen ylläpitämiseen pitää saada silleen rahaa, ettei sitä tarvitse olla kadulla kerjäämässä. Se on niin kuin se ongelma. Eli perustoimintaan rahoitusta. Jolle yleisöstä tulee muita kysymyksiä, niin nyt mä kiitän taas herroja. Ja nyt on kahvitauko.